Off the topic. Harlem Shakelle on nytten tullut vihdoin korvaaja suoraan. Ja... Oliko se Japani, Kiina vai? Japanista. Okei, se on varmistettu. Elikkä uusi niin sanottu japanilainen Harlem Shake, mitä tuodaan, minkä mä toivon näkeväni jokaisella tanssilattialla, jokaisessa videossa, kaikkien tekemänä, on vihdoin nyt täällä näin. Ja mä toivon, että toi homma räjähtää käsistä. Se näyttää tältä. Kuvitelkaa, miltä näyttäis, kun kaiken sen EDM ja kaiken tanssin jälkeen yhtäkkiä sä rupesit tanssilattialla vetämään tota noin. Ihan off the topic, sillä että sä lähdet vaan vetää ja yrittää, että hei, tehdään kaikki tätä samaa. Mä lyön 100 vetoa, että mä oikeesti saisin vähintään yhden syytteen seksuaalista häirinnästä, jos mä rupeisin tekemään tuota tanssilattialle jostain kummasta. Mutta se näyttää yksinkertaisesti. Se näyttää semmoiselta, minkä kaikki varmasti osaa. Ja se ajaa siinä samalla periaatteessa koulun käyntiä. Kyllähän yläasteella opetetaan jonkinnäköistä. Terveydentietoa tai muuta vastaavaa. Tuohan siinä tietenkin toisaalta se, että jos tota rupeisi tekemään tanssilattialla sun jätkäkavereen kanssa, niin kysit varmaan lentäis ulos. Mut se ei ole vielä juttu, niin sen takia sit lentäis ulos. Joku päivä toi on vielä juttu, mä lupaan. Kaikki 20-100 henkilöä, jotka on tanssilattialla, joku päivä tekee, kun droppi tulee, tekee just tota noin. Ja mä haluan nähdä sen. Aivan mahtavaa. Siis... Käykää tsekkaa toi video, mä laitan linkit tohon alas. Ja joku varmaan ihmettelee, että mistä tämmönen yhtäkkiä tämmönen yksittäinen niin kun, pläsäys nyt on tuli niin kun teille. On se, että mä en tiedä tietääks moni sellaista henkilöä kuin Ray William Johnson, joka on yksi mun idoleista. Mä en halua millään tavalla niin kun kyseistä henkilöä matkia tai mitään. Mut sitä kyseistä henkilöä niin pitkään seuranneena, niin mä haluan kokeilla vähän samanlaista kuin mitä se teki oikeastaan backin silloin, kun oli Equal Street. Moni varmaan tietää sen, käykää tsekkaa. Tota noin, se oikeastaan vähän niinku semmoset hauskat kotivideot, systeemi juttu, mutta vaan jenkkiläisenä se heittää sen hyvää läppää. Ja totta noin, mä tiedän, että mä olen ihan helvetin tylsä jätkä. Mulle ei lennä samanlainen läppä, mutta mä haluan kokeilla tämmöstä video saakkaa, missä mä katon. Saakkaa, mitä vittua sä Anssi selität? Mä haluan kokeilla tämmöstä videotyyliä, missä mä kerään 2-3 videota. No nyt on okei, yksi video vaan. Tää tuli, mä en tiedä, mä yksinkertaisesti vaan näin tuon videon ja mä nauroin ihan helvetisti. Ja mä haluan vaan testata tätä, että älkää olko saman tien liian hyökkääviä, että hei, älä yritä olla hauska tai muuta. Mä en yritä missään tapauksella hauska, mä tiedän, että mä en ole hauska. Mulle ei tarvi siitä muistuttaa. Vittu, toi oli paska juttu. Tätä mä just tarkoitan. Mä en oo nähnyt montaa suomalaista, joka tekee tällaista näin, niin mä halusin lähteä kokeilemaan, että toimiiks tää suomenkielisenä. Mä en tiedä, riittääks oikeesti tässä, jos tässä olisi joku oikeesti Aku Hirviniemi niin tekemässä tätä näin. Tää voisi olla mahdollisesti ehkä pikkasen hauskempaa. Mä teen videota täällä! Nainen kuri. Tytär siis. Ei isi tarkoittanut sitä. But anyways, linkit tulee alas. Käykää tsekkaa tää video sieltä. Laittakaa tuo kommenttikenttää. Mielipiteet siitä, mitä te haluaisitte nähdä tän. Laittakaa kommenttikenttään mielipiteet siitä, että millaista te haluaisitte, tai ei mielipiteitä, vaan ehdotuksia, mitä te haluaisitte tämmöiseltä videosaakalta, niin kun...
pelastakaa mut. Niin siis ennen kuin lastensuojelu ryntää tänne näin, niin mä haluan vaan sanoa, että tytär on vaan väsynyt, että hän ei saa katsoa tällä hetkellä lasten ohjelmia tuolla alakerrassa, koska on nukkumaan meno aika. Eli täällä on kaikki kunnossa, ei ole mitään hätää. Mutta anyways, laittakaa tosiaan ne kommentit tuohon alas, mitä te haluaisitte tämmöseltä showlta. Ja mitä jos mä yrittäisin olla vähän hauskempi jatkossa? Jos mä lähtisin yrittää heittää komediaa, olla vähän niinku rento mä itteni. Mä oon todella paska tilanne komiikassa, mut mä ehkä kykenisin keksimään vitsejä, mitkä on melkein yhtä hauskoja. Tetsi, Andy kuittaa. Ensi video, morjens.